Hyyryset kiittää. Hyyryset kiittää. Kiitos. Osaatteko te puhua silleen niinku huputupu ja lupu, että te täytätte toistenne lauseita? Osataan. Eli tätä on siinä kesti treenattu. Mitä mieltä te olitte tuosta äskeisestä kappaleesta? Se oli ainakin tuommoinen juoksuaiheinen, mutta jos te olisitte lähdössä lenkkipolulle, niin voisiko tuommoista kuunnella? En kuunnellut. En minä kuullut mikään sitä. Me ei saa lääkettä, kun täällä on joku lähtenyt lääkkeitä tähän pöydälle. Meillä on rintaa koskenut tässä viime päivät. Siihen on lääke varmasti. Tässä on ihan oikein lääke. Tää on parasetamoli 500 mg. Otetaan saman tien. Ota siitä. Kenen lie? Niin tää itseasiassa kertoo pikkasen tästä tilanteesta. Eli Jussi, sä oot siis kitaristi lääkäri. Kyllä, ja lääkäri-kitaristi. Lääkäri-kitaristi siinä järjestyksessä. Kitaralääkäri. Eli sä pystyt samalla myös huoltaa tätä sun veljes juoksutoimintaa. Kyllä. Määräämällä lääkitystä tässä ohi menne. Mutta siis meillä oli Iiti tuossa eilen paikan päällä ja tsekattiin vähän, että mitä Iitillä oli jalassa. Iitillä ei koskaan ollut aikaisemmin lenkkareita kuin vasta nyt rokkarikuntosarjassa. Niin minkälaiset kengät on rokkareilla? Näyttäkääs vähän. Minkälaista kenkää löytyy päällä? Siellä on tuosta bootsia. Suomen puolustusvoimien laskuvarjohyppykengät. Meidän Ville, itse asiassa veljeni Ville, terveisiä vaan suositteli. Se käyttää näitä jatkuvasti. Eli niillä voi mennä mihin vaan vai? Näissä on pehmeä pohja, semmonen mukava askelus, nilkka on tuettu hyvin. Hengittääkö ne myös? Hengittää. Yllättävän hajuttomat. Kuinka paljon te muuten juoksussa kiinnitätte huomiota, nyt tässä on tällaista vapaa-ajan jälkinen, mutta juoksussa siihen, että mitä laitatte päälle? Joo, kyllähän se on ihan... Kerro niistä hanskoista. Ratkaiseva elementti, niin. Antti viittaa hanskoihin, jotka oli siinä kuntotesti yhteydessä kuvailtiin, niin itse asiassa hallissa oli niin kylmä, että piti pitää hanskoja siinä, mutta yleensä en käytä hanskoja kyllä. Ja pääasiassa juoksen lenkit sisällä juoksumatolla, eli aina on lyhyet shortsit ja... Juoksumatolla? Kyllä. Miksi? Miksi et mene ulos luontoon? Sen takia, koska juoksumato sisällä aina... Ei tarvitse tavata ihmisiä. Ei tarvitse tavata ihmisiä. Siellä on aina vakio-olosuhteet. Ei koskaan sada tai tuule liikaa. Vauhtia on helppo kontrolloida. Samalla voi katsoa televisiota. Lenkin pituuden pystyy fiiliksen mukaan aina määrittämään. Ja paljon hyviä puolia. Syyt on muuten samoja, joita voi soveltaa silloin, kun kuvataan elokuvaa studio-olosuhteissa tai sitten niinku pihalla. Eli olosuhteet on aina täydelliset. Niin, olosuhteet on täydelliset silloin sisällä. Tässä on selvä analogia. Yksi ainut huono puoli siinä, niin kun ajatellaan tätä ilmastonmuutosta, niin sehän se vie sähköä. Mutta nyt jostain lehdestä luin, että on tämmöisiä juoksumattoja, joissa sitten on akku, joka sitten varautuu siinä juoksun aikana. Niin onhan sitten järjetöntä, että sähkö liikuttaa jotain mattoa, millä sä kuitenkin juokset, että sä vois itse juostessa työntää sitä mattoa eteenpäin. Sä juokset sitä paitsi niin paljon, että joku pientalo varmaan saisi jonkun valaistuksen aikaiseksi niistä sun kaikista lenkeistä. Niin, nimenomaan näin, mutta se akku on ilmeisesti aika kallis investointi, kertainvestointina, eli siinä syy, mutta varmaan niihinkin mennään sitten yleisesti. Hyrde, sä sanoit mulle joskus aikoinaan Emma Gaalan jatkolla tämmösen yhden lauseen. Sä tulit paikalle, mä sanoin, että hei, jatkaalaisessa rokkari kuntoon ohjelmaan, sä sanoit, että aion voittaa teidät kaikki ja lähit pois. Pitää paikkansa. Eli sä oot suhteellisen kilpailuhalunen jätkä. Miten veljekset ylipäätään, niin kuinka kilpailuhalusia te ootte juoksun suhteen? Sinä oot varmaan enemmän, Jussi, kilpailuhenkinen. Sinulla on tavoitteita. Kyllä. Ei minulla ole tavoitteita. Minä haluan vain selviytyä. Minkälaisia tavoitteita sulla on, Jussi? No, yritän vuosi vuodelta parantaa aina juoksuennätyksiä, lähinnä puolimaraton ja maraton tuloksia. Kuinka usein tällaisia ennätyksiä voi lähteä hakemaan? Että sä joka kerta hakee uutta ennätystä vai tähtäätkö johonkin tiettyihin kohokohtiin? No, joka kerta. Eli mut käytännössä se on näin, että mä juoksen ehkä 1-2 puolimaratonia vuodessa ja 1 maratoni vuodessa. Ja siinä vaiheessa niitä ennätyksiä pitäisi sitten tulla. Mystiikka on se, että se paranee vanhetessaan. Niin. Tuossa. Siitähän on selvää näyttöä, että kestävyyslajeissa tämä ikärappeutuminen on huomattavasti hitaampaa kuin tämmöisessä pikajuoksussa sun muissa. Että... Ja henkinen kärsivällisyys kasvaa myös. No niin, no siitä en osaa sanoa, mutta. Jussi, niin kovia jo nämä ajat, että sulla on loppuu kohta niin kuin numerot kesken, että ei siellä enää ole mitään parannettavaa. Paljon sä pistäpä sen ennätykset tauluun? No, puolimaratoni 1.16.01, maratoni 2.50.49. Ja tietysti vertailun vuoksi voi heittää, että tietysti kun me oltiin Peltsin kanssa se puolikas juoksemassa joskus, niin se oli 1.52 Peltsi. Niin, yhteen 16 meillä on aika paljon kirittävää. 1.52 puolimaratoni. Joo.
Kyllä vetäjät voitisivat. Mä lähden Hyrden leiriin tässä, että mäkin haluan vaan selviytyä tästä pahasta maailmasta.